Tervehdys taas ja tervetuloa tupaan. Tässä on tarvinnut hiukan vielä Högforsiakin lämmitellä, kun on yöt ollut sen verran viileitä ja päivätkään erityisen lämpimiä on ollut, muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta, mutta ei tässä mitään. Högforsi lämpiää ja iltatee ja puurovedet siinä tulee mukavasti samalla. Mutta videon aiheeseen me voitaisiin tehdä vähän remonttia tällä kertaa, eli mennään tonne seinän toiselle puolella ja katsellaan sitten vähän siellä, että missä mennään tällä hetkellä. Että ei muuta kuin tervetuloa remontin pariin. No niin, täällä on remontti edennyt tähän vaiheeseen, että on hirvevälien tiivistykset menossa, että täällä oli saumoissa, onko täällä nyt jossain tässä kohtaa vielä noita vanhoja täyttää. Tossa näkyy on sammalta ja tuolla on jotakin ihan niinku lampaan villaa olisi ja sitten vähän paikoitellen jotain pellavarivettä ja jotain vanhoja vaateriepuja, mutta ne on nyt hyvä käydä tässä kohtaa sitten kaikki nuo hirvevälit läpi, eli pellavariveellä nyt sitten tilkitään ja se on aika raskasta hommaa kyllä, että sitä saa ihan kyllä sinne kunnolla hakata, kun joissain kohdissa on sillä, että siellä on ihan tyhjää, että sitä tavaraa vaan uppoo ja sitten niin kauan kun se sinne vetää, niin käytännössä sinne kannattaa laittaa. Ja täällä on tosiaan tämmöistä rullatavaraa nyt sitten, tää on tätä sentin vahvusta, oliko tää peräti 15 milliä ja 100 milliä leveetä. Tästä voi repiä tuommoista 5 sentin kaistaa ja hiukan kiertää tai punoa sitä ja sitten hakata raudalla tuonne väliin. Ja tähän tulee sitten tosiaan tuo puukuitulevytys takaisin, mikä siinä olikin anhastaan. Ja Joo, mä voisin tästä nyt vähän näyttää sitten, että kuinka tämä homma luonaa tuon riveen hakkaamisen kanssa. Ja katsotaan siitä sitten eteenpäin sen jälkeen. Tuolla muuten näkyykin mielestäni saman vahvusta 12 millistä oli tuo levy. Tämä vanha mikä tässä oli. Täytyy noita verhotankot ottaa kanssa irti tuosta ja samaten nämä ikkunapenkit sitten kanssa. Mutta juu, aletaan hakkaamaan rivettä vähän tosta nyt sitten seuraavaksi. Niin, lähdetään tästä sitten saan valmiiksi vähän paloja. On täällä tämmöiset 2 eri rautaa, leveämpi ja kapeampi. Sillä voi sitten lähteä suojelukin vähän, ettei sillä mennä metallikiruja tästä tautan päästä. Saa ihan kyllä voimaa käyttää reippaasti, koska se ei muuten mene tuonne väliin. Ja tekniikkaa tässä tarvii kans hakea sitten, että se on jos on 2 hiirtä päällekkäin, niin se alempi vie vähän tuonne ylöspäin ja tämän päällipuolella olevan tuossa alareunassa on sitten semmonen upotus rivettä varten, mikä siellä sitten tässä tapauksessa on ollut tuo alunperin se sammal ja sitten jälkikirjitty sillä lampaan villalla ja vaatteen kappale ja niin edelleen. Nyt sitten se tila mikä siellä on ja osittain sitten kun sammaleet on kuivunut ja kutistunut ja varissut pois välistä, täytetään se väli nyt sitten tällä ihan uudella pellava riveellä. Et tänne ei aleta todellakaan laittamaan mitään mineraalivillasuikkaleita, mitä jossain päin näkee, että uusiakin kun rakennuksia tehty, niin niissä on sitten mineraalivillasoiroja, niin ne ei semmoista laittaa tänne. Tuosta näkee, että siinä hyvin
hyvin uppoa tuo rive, että siellä on kyllä tässä kohtaa tyhjää tilaa ja tätä voisi tällä lailla hiukan kiertää rullalle ja tää on vähän tämmönen tekniikka, ai kaikilla on oma tyylinsä ja sitten näkeekin parhaasti. Tähän tyyliin osittain näissä onkin nämä hirsien väliset varaukset tiiviitä. Mutta kyllä siitä silti tämä rive saa hyötyä. Tuosta kanssa lähti näkee, että se sitten mukavasti hakee paikkansa, että kyllä siellä tyhjää tilaa on, joka täyttyy ja tiivistyy, että ei tämä hirsirunko sinänsä mikään niin lämpöä eristävä rakenne on, jos nämä hirren väliset saumat ei ole eristetty ja tiiviit. Eli käytännössä jos siinä on tyhjä ilma, jossa ilma vuotaa, niin ei tällä sitten hirveästi virkaa ole tällä hirsiseinällä siinä kohtaa, että on hyvä niin tiiviit kuin mahdollista, vaikka siellä tekisikin lisää eristyksiä, niin nämä kannattaa olla siitä huolimatta hyvin tiiviitä. Se on ihan pohjaton kuilu välillä tuo hirsien väli. Tuntuu siltä, että antaako siellä ulkopuolilauta periksi ja siellä on hirveä pullistuma toisella puolella sitten, mihin kaikki riveet on mennyt läpi vaan, että jatkavat kulkua siellä ja kohta räjähtää se ulkopuolilautakin sieltä nauloistansa irti ja siinä sitä ollaan sitten ja koko homma alusta. No niin, täältä karmi alareunasta kanssa nyt sitten on kyninyt vanhaa rivettä ja eristettä, kun se tuntuu siltä, että se on jo sen verran huonokuntoista ja oikeastaan niin pilalla, että sitä ei sinne kannata jättää. Että tuossa nyt voin näyttää niin esimerkkinä niin tämmöistä ihan tummunutta ja tämmöistä ihan kovettunutta oikeastaan, niin kyniänä sitten tuosta pois alareunasta ne mitkä on huonoa. Ja tuossa pystysaamassa nyt kattelin, että on ihan sellaista pehmeitä ja hyvää olosta, mutta alareunasta niin kaikki tuo huonompi pois ja uutta rivettä sitten tilalle. Ja tuosta taas tuli pihalle tuommoinen ihan tummunut ja kovettunut möykky tuota rivettä. Että ei täällä nyt siellä hirveästi enää virkaa ole, niin on hyvä ottaa pois. Ihan tervehän on tämä karmi tässä kyllä ja tämä hirsi, että lahovikaa ei ole, että tuolla tupakeittiössähän olikin sitten yksi ikkunaaukko semmonen, että sinne meni kokonaan tämä karmi alapuu uusiksi. Ja tästä voitaisiin myös vähän kynien näitä ikkunan karmista, näitä vanhoja pinkopahvinauhoja ja tapettijämiä, mitä siinä on, kun tässä on, jos jonkinmoista kerroksellisuutta, että tässä on niin varmaan alun pitäen ollut se pelkkä pinkopahvi ja sitten tapetti ja se on sitten tuohon ollut tällä nauhalla vedettynä tai naulattuna ja sitten siitä on pinkopahvit revitty pois ja täällä näkyy, tossakin on jotain paperointeja. Niin, siis pinkopahvit revitty pois ja sitten vedetty se puukuitulevy ja tänne on sitten jäänyt näitä vanhoja peruja kaiken näköistä, mutta jotta saadaan nyt sitten vähän siistiimpi tästä lopputuloksesta, niin kynitään nämä kaikki nauhat täältä pois. Eli nämä nupinnaulat täältä nyt sitten nyppiä tästä karmista. Tästä ei tule muuten kovin siistiä. Ja sitten se on vähän niin kuin myöhäistä, jos se sitten harmittaa sen jälkeen, kun on tämän levyttänyt ja tulee rumaat näistä
ikkunakarmin sivuista. Sitten tulee se puukuitelevy tähän ton 15 milliä tuohon päälle, niin kuin tämä tapettikin tässä, tai siis pinkopahvi on ollut, niin samalla tyylillä niin puhistetaan nyt tässä kohtaa sit kaikki tuosta alta pois. Mulla on nyt sitten tähän hommaan tämmönen aika verraton työkalu, tämmönen pieni purkurauta. Tällä lähtee aika nätisti upinnaulat irti, kun lähtee tuonne upottamaan. Se täytyy nyt ensin etsiä tuosta aletaan naula ja sieltä ne hyppää mukavasti. Noin. Helposti lähtee, vaikka niitä vähän paljon tässä on, niin se on aika nopeeta. Nopeeta sit kumminkin, tai verrattain nopeeta. Ihan mukava säästää tietyn verran semmoista kerroksellisuutta, mutta nyt tässä kohtaa niin se on vaan parempi, että nämä kaikki tämmöiset vanhat epämääräisyydet tästä nyt poistaa, että vähän jotain tapetinpaloja ja pinkopahvinpaloja, mitä tuolla yhdellä seinällä oli, niin jättäisi sitten levytyksiä alle sinne aikakapseliksi, niin se on ihan riittävä sitten. Näet on vähän semmosessa paikkaa, että se on sitten niitten aika lähteä uuden alta pois. Saadaan siistimpi lopputulos sitten. No niin, tuosta on nyt sitten tuo karmin reuna siistitty ja tilkitty sitten noita rakojakin tästä karmin ja rungon välistä. Ja tuohon mittailen sitten tuommoisen kaistan, minkä mä sitten seuraavaksi sahaan, ja se tulee sitten tähän tosiaan juuri tähän keskelle, ja sen kaistan keskikohtaan tulee sitten tuo seuraavan levykerroksen limisaumapaikka. Eli ne tulee kaikki levyt niin limittäin, että missään kohtaan ei tule sitten niin saumat samaan kohtaan. Mut mennään sahaamaan sitten se soiro tähän. No niin, mulla on tässä tämmönen hieno sahaustaso, älkää teekö kotona näin. No niin, se oli äärimmäisen vaarallinen temppu, mitä ei kannata yrittää kotona. Nämä 12-milliset puukuitulevyt voisi yhtä hyvin vaikka terävällä mattoveitteellä leikata, niin se on huomattavasti miellyttävämpää hommaa. Ei pölytä lainkaan niin paljon, että jos tämmöisellä sirkkelillä ajaa, niin melkein sitten ulkona tehdä tai laittaa imuriin kiinni. Mutta fiksu ihminen varmasti leikkaa nämä terävällä veitteellä nämä ohuemmat puukuitulevyt. Se onkin sitten vähän hankalampaa leikattavaa se paksumpi se 20 millinen levy, mutta tää on semmoista, että veitteelläkin menee kyllä, kunhan se on terävä, mutta mulla nyt en ikinä muista tälle omalle työmaalle tuoda terävää veittä, niin täytyy tuolla sirkkelillä sitten pöllyttää. Tällainen työvaihe tällainen tosiaan sitten on menossa, eli hirsivarausten jälkitiivistämistä ja tämä hirsisisäpinnan levyttämistä kautta lisäeristämistä. Ja tällä huokosella puukuitulevyllähän saa mukavasti myös oiottua pieniä epätasaisuuksia, mitä vanhoissa hirsiseinissä monesti on. Ei näistä siis kannata tämmöisistä vanhoista hirsirungoista mitään suoraa lähteä mun mielestä tekemään, että jos haluaa suorat seinä ja suoran talon, niin silloin kannattaa rakentaa ihan uusi pirtti, mutta semmoiset pienet epätasaisuudet niin tasoittuu vähän sitten tällä levytyksellä, ja jos on vähän jotain isompia monttuja, niin niitäkin voi sitten vähän jollain puupalikalla korottaa, ja kunhan täyttää sitten ne välit, mitä sinne jää, niin jollain selluvillalla tai riveellä tai muulla eristeellä, että se hirren ja puulevyn väliin ei jää sitten semmoista tyhjää tilaa. Ja voihan nämä hirsiseinät tältä sisältä paperoida ennen levytystä, niin saa sitten vähän semmoista ilmatiiviimpää rakennettakin. Mä en siihen nyt lähtenyt, kun ulkopuolella on tuo alkuperäinen vuoraus, ja siellä on tervapaperi ja rakennuspaperi jonkinnäköinen myös. Ja
nuo on nyt tilkitty nuo saumat ja tähän tulee sitten vielä tuo limitetty levytys ja siihen sitten paperitapetti vielä päälle, niin se on ihan hyvä näin. Näitähän voi kyllä, näitä karmin ja rungon välisiä saumoja, niin paperoida kyllä siitä huolimatta, että ne on ehkä semmoisia herkempiä paikkoja ilmavuodoille. Tämä hirsirunkohan on semmoinen, että se painuu sitten iän myötä, niin tiivistyy. Tämä toki on vanha runko tässä, ettei tämä nyt tästä ihan hirveästi enää mihinkä painu. Mutta nämä tämmöiset välit, niin ne kannattaa sitten hyvin tilkitä ja vaikka jollain liisterilläkin liimata paperisaumat sitten niihin. Mutta varmaan alan nyt sitten tällä kertaa lopettelemaan, että tuli nyt tämmönen pieni infopläjäys tästä hirsirungon sisätöistä nyt sitten, mitä mulla täällä on menossa. Mutta palataan taas sitten seuraavissa aiheissa ja videoissa, ja rempavideoita kyllä taas tulee, kunhan vaan saan niitä kuvattua ja editoitua ja ylipäänsä sitten hommia täällä eteenpäin. Mutta juu, nähdään taas ja palataan.